Kattokaas, mikä mopedi täältä löytyy. Pahoittelut, tuossa pihalla vähän tuulee. Mulla ei ole nyt erillistä mikkiä, niin saattaa kamera ottaa vähän tuulta. Mutta tosiaan tässä on tää Enskan mopo, luotettava Masai. Hän on ajellut täällä varmaan 2-3000 kilsaa nyt kesän aikana ja hyvin on pörkkinyt. Vähän pientä laittoa täällä vielä on, mutta no, tää oli halpa mopo, 2500 mä siitä maksoin ja vähän spreimaalia pintaa ja uutta katetta parilla kympillä ja tommosta, eli suht halpa mopo. Eli ajettu enemmän kuin huollettu käytännössä. Ja tolla nelitahti koneella kun tää on, niin toisaalta ei tarvitse muutenkaan huoltaa paljon, mutta täällä on vaan semmonen ongelma, että tosiaan mä ostin tänne se uuden takavalon, mutta se syystä tai toista pamahti hajalle ja laitoin sinne vaan kiinni tämmöisellä narulla. Aika tyylikkäästi tollasen, mikä löysin vaan tuolta varastosta, mutta siinä ei toimikaan kuin ihan muutama ledi. Niin nyt täällä olisi ihan uusi takavalo tähän. Sisko kävi tän itse jostain kaupasta hakemassa, olisiko tää 15 euroa maksanut ja tää pitäisi vaan tonne paikalle asetella, mutta se pitäisi vaan asentaa hieman siistimmin sinne paikalleen kuin toi edellinen. Täytyy nyt vähän tutkia, että mitä tässä sitten keksis, koska no, toi ei ole kovin katuuskottava, varmaan se toimii. Ja tällaisessa halvassa mopossa nyt ei kauheasti ole väliä, mutta olisi se hienompi laittaa se vähän siistimmin sinne, niin täytyy nyt ottaa katteet vähän sivuun ja suunnitella, että miten tällä laittaisi paikalleen ja kenties muuten samaan sitten vaihdetaan takaiskarikin, koska uusi löytyy ja tuo edellinen on aikalainen pomppukeppi, mutta hei, otin tosiaan penkin tosta irti ja kattokaa mitä ihmettä. Pikkusisko on joku ihmeen ledivalot tänne räpältänyt, katsotaan saaks ne päälle täältä jostain. Kattokaa, siis sisko on itse, siis hienoa homma, että harrastaa näitä mopoja, mutta hei, come on, ledivalot. No, ei tuo mitään enempää, mutta toki on vähän kyseenalaiset johdotukset. Täytyisi varmaan tästä vähän alkaa selvittää, että mikä kuuluu minnekäkin. Ja ehkä pitäisi ottaa tästä vaan chillisti vaan nämä kaikki katteet pois, niin helpottuisi homma huomattavasti. Meinaan toi takaiskarikin täytyisi kai vaihtaa samalla. Tilasin siis jälleen kerran eBayn ihmeellistä maailmasta tämmöisen alkuperäisen Masain iskari. Okei, vitsi. Tuning iskarin. Tämän pitäisi ehkä olla sopiva tänne ja sen jälkeen tän ei pitäisi enää mikään pomppukeppi olla. Mä luulen, että voi olla aika jäykkä perä tämän jälkeen, mutta toki tätä voi ilmeisesti säätää, niin käännetään se vaikka näin päin tonne, niin sitten jos tarvii säätää, niin se hoituu helposti. Homma jatkuu sille, että mä otan nyt siskon katteelta vaan tän lipan ja sivukatteet irti ja sitten täytyy alkaa vähän selvittelee johto, nippua sekä takajousen vaihtamista, mutta pienellä remontilla Masai on taas iskussa. Otin nämä siskon tuning ledivalot täältä irti ja vähän kyseenalaistin, että miten nämä on kytketty. Eli tämmöisellä pienellä paristoilla ne on toiminut 9-volttisilla, mutta siellä ei ilmeisesti ollut sulaketta välissä. Eli täytyy pitää siskolle pieni opetustunti, että miten tehdään turvallisia sähkökytkentöjä. Meidän on kyllä siellä nyt aina välissä pitäisi jonkinlainen sulake olla. Eli vähän ehkä hazardia touhua, mutta no, onneksi ei ole mopo palannut pois. Että tää nyt roikkuu sinne ja katsotaan mitä seuraavaksi keksitään, että napotaanko sieltä vanha iskari joka irti vai mitä. Nyt ollaan saatu mopo vähän purettu ja siitä tuli tällainen tuning Masai, eli se on nyt 10 senttiä lyhyempi mopo, eikö näytä aika hyvältä. Siihen laitetaan vaan semmonen uut lankunpätkä tohon, niin pystyy ailee. No ei vaan, vitsi. Nyt on tää takaosa täältä irti ja täytyy siihen alkaa takavaloa asentelee. Ja ei mun mielestä mikään yllätys, miksei toi edellinen valo oikein toimi. Siinä on pari reikää. Mä en muista, että onko toi ollut veljellä jossain mopossa vai mitä tapahtui. Ja täällä on nyt siitä purettuja osia. On vähän tämmöstä tuning katetta, sponsored by. Ja nää osat on nyt tässä ja seuraavaksi täytyisi vaan miettiä, että miten se uuden valon saisi sillä tyylikkäästi kiinni tohon, että ei tarvitse näitä pelkkiä nippusiteitä käyttää, vaikka toki ei se ole patentti, jos se toimii. Vanha takavalo oli tossa vähän ylempänä, mutta se uusi laitettiin nyt tohon johtuen siitä, että olikin vähän liian leveä, niin se ei ihan mahtunut tohon ja ajateltiin, että nyt kun ei ole kotona oikein muita vermeitä, niin laitetaan se nyt siihen. Täytyy vaan tätä taittaa vähän ehkä tätä lippaa, niin se näkyisi paremmin, mutta tämä pitäisi olla aika tehokas, onko tässä 19 lediä, niin kyllä se näkyy, vaikka se ei ole ihan suoraan taaksepäin. Mutta katsotaan sitten, kun se on asennettu, että miltä se näyttää. Et on se vähän kulmilla, mutta riittävän hyvä on tarpeeksi hyvä. Tuohon sen saa suoraan vaan pultattua kiinni, eikä ole ainakaan millään narupatentilla enää. Eli toivottavasti se tosta nyt toimisi. Tavoite olisi, että tämä valo nyt toimisi ainakin tämän syksyn tässä vielä, kun talvella sitten saattaa Masan suhteen uudet tuulet jo puhaltaa, mutta ei paljasteta siitä sen enempää. Eli täytyy tätä nyt kokeilla kohta puolin vaan paikalleen ja sitten alkaa myös miettiä sen takaiskarin vaihtoa. Kohta vaihtuu takaiskari sieltä, eli nyt on molemmat pultit auki takaa sekä ylhäältä, ne täytyisi vaan ottaa pois paikaltaan, miten tätä takahäkkiäkin vähän tässä. Laitetaan nyt siis vaan uusi iskunvaimenin paikalleen. Ja näin ikään, siellä olisi se uusi osi paikallaan, eli laitettiin se alus vaan väärinpäin, eli tää kiristysmekanismi tänne alas, koska mä ajattelin, että no, se olisi ehkä parempi, että sitä olisi helpompi säätää, mutta nyt se säätö on tuo ylhäällä. Mä vähän pelkään, että se on liian jämpti, mutta sit täytyy vaan vähän katetta raottaa ja naputella sitä tosta ruuvarin ja vasaran avulla, koska mukana ei tullutkaan semmoista säätötyökalua, mitä mä luulin, että olisi tullut, mutta vähän vaan rasvaa kierteeseen ja sitten naputtelee, niin saa sitä vähän löysemmälle. Mutta siellä on nyt Masaissa uusi takajoustus paikalla ja nyt täytyisi vaan alkaa kasaamaan mopoa, eli täytyisi lyödä se takahäkkirimpulla tähän, sitten se takalokasuoja ja katsella johon kohilleen ja sitten kun saa valon toimimaan, niin sitten vaan sivukatteet paikalla ja tadaa, Masai on taas elämänsä kunnossa. Nyt lähti kuulkaas mopo käyntiin, edessä on tehokas ledivalo ja takana on semmonen valo, että kyllä nyt ainakin näkyy, se on hyvä, että todella
What is this? Nyt kuulkaas alkaa remontti olemaan valmis. Ole hyvä, ota mopo pois kyydistä. Katsotaan saako sen sisko tosta pukilta alas ja ilmeisesti sai. Ja nyt istuppa kyytiin, tarviiko sitten heti alkaa säätää sitä jousta. Onko se aivan kivikova? Ei vitsi, se on ihan kivikova. Ilmeisesti täytyy alkaa sitä jousta vaan löystämään. Kattoo nyt, saako se jostain täältä nätisti? No eipä oikein taas saada. Se on sitten ehkä huomisen homma, koska täällä on jo niin hämärää, niin enempää ei vitti tänään tehdä. Mutta nyt on masassa siis uusi takajousi ja uusi takavalo. Katsotaan, lähteekö likan mopo käyntiin. Ja ekalla. Ja nyt on tosiaan takavalo kondiksessa kyllä ainakin näkyy ja etuvalokin toimii. Ja no, mun täytyy vielä putki kiristää täältä. Mun mielestä oli vielä vähän löysällä. Taas Masai Mintissä, se ei oo muuta kuin vetoja vaan ja no niin, mopo toimii. Näin kuvia, näin tunnelmia. Muistakaa laittaa kanava tilaukseen.